kärsäni, Babar! Mitä oikein tapahtui? Pallo taisi mennä ikkunan läpi. Kautta kärsäni! Oh, voi. Ahaa! Siinä on syyllinen. Alexander, tänne niin kuin olisit jo. Mutta Cornelius, en minä usko, että... Ja juuri kun minä sain pyöräytettyä korjauskuluselvitykseen viimeisenkin nollan. Mitä asiaa, isä? No oikeastaan... Sitä, että sinä rikoit ikkunan. Mutta... Kyllä minä voin selvittää. Ethän sinä sitä tietenkään tahallasi tehnyt, mutta siitä huolimatta... Anteeksi, isi. Ei Alexander sitä rikkonut, vaan minä. Sinäkö rikoit ikkunan, Lore? Varsin oivallista, että sinä tunnustit tekosi, mutta eihän se tee ikkunasta Älä ehjää. nyt pahastu, mutta minä haluan... Ei Lore sitä rikkonut, vaan minä. Kuulehan, Pulma. Salaliitto! Mitäpä jos sinä antaisit minun hoidella tämän traagisen tilanteen? Nyt minun on tehtävä uudestaan koko kuluselonteko. Tee toki, Cornelius. Onpas tämä nyt omituinen tilanne. Niin onkin. Mutta ehkä se selviää, jos kerro, mitä minulle teidän iässänne tapahtui. Kaikki sai alkunsa, kun me olimme juuri nostamassa maljaa Elefantti Expressille, suunnitteilla olevalle rautatielle, joka kuljettaisi lääkkeitä, tietoa ja tekniikkaa kaikkialle viidakkoon. Radalla olisi historiallinen merkitys. Mutta eihän se toki tärkeintä ollut. Tästä tulee hauskaa. Lisää mehua, Celeste. Mielellään, Babar. Tällä sinä saat takuulla nimesi historiaan. Ai millä? Mehun kuskaamisella? Kauhistuksen kanahäkki! Pompadour, mitä nyt? Pahin on tapahtunut, majesteetti. Sekunnaton sarvikuono-konsuli Ratakses on asettanut tiesulun. Tiesulun? Siis rautatiellekö? Sinne juuri. Hän on selvin sanoin ilmaissut, ettei tämä meidän suunnitelmamme voi edetä kaavailtuja latuja ennen kuin me neuvottelemme maksusta. Mitä? Ei se viidakko kuulu sarvikuonoille. Ratakses vaatii sitä itselleen. Kautta kärsäni! Tiedättekö, mitä se merkitsee? Hyvästi rautatie! Ja historian kirjat. Moiseen mielivaltaan me tuskin voimme alistua. Kyllä tässä vielä keinot keksitään. No Pamir, kerrohan viimeiset uutiset Babarin Elefantti Expressistä. Ohi menee. Ohi menee! Ohi menee! Ohi menee! Niin, näyttää siltä, että Elefantti Express todellakin menee teidän sulkunne ohi. Ei siis sen läpi. Norsut rakentavat siltaa Gorilla Canyonin yli. Se pahkasen Babar! Taasko se norsu aikoo saada sulan hattuunsa ja nimensä historiaan? Ja sehän ei onnistu. Tällä kertaa minä teen tyhjäksi sen pullean paksunhan aikeet. Miten teidän armonne? Ette kai te sentään sälytä minun harteilleni suunnitelman laatimista? Ilman muuta, Pamir, osansa kullakin. Kautta kärsäni, miksei Gorilla Canyonin saisi rakentaa siltaa? Silta on lyhin reitti yli kanjonin ja siis järkevin ratkaisu. Ja työ on jo alulla. Niin, mutta kun rata kulkisi suoraan Ilonlaakson läpi. Onko se jokin ongelma? No kun siis... Ei kai sinä mitään. Nyt näkee Ratakseskin, että roistojen kanssa ei kauppoja tehdä. Elefantti Express menee läpi! Ajan! Voi joku, että tulee nälkä, kun katselee tuota aherrusta. Hei, mikä mättää? Se uusi rata. Se kulkee Ilonlaakson läpi.
Ilonlaakson. Se on niin rakas paikka minulle. Täynnä muistoja. Voi miten suloinen. Baba. Mutta mikä lapselle nimeksi? Onko ehdotuksia, Cornelius? Jaa, arvokas sen olla pitää. Ehkä Horatius. Tai Arkkimedes. Tai vaikka Pompadour. Pierre. Minusta Babar on oikein hyvä. Se on rakas paikka meille kaikille. Niin, muistatko mitä hauskaa meillä oli? Ja muistatko Polomossin? Polomossin, Arthur. Palomossin. Niin, Polomossin. Se on kaamea hirviö, josta meille kerrottiin, kun olimme pieniä. Siellä se väijyy meitä Ilonlaakson viidakoissa. Heh, minä en hirviöitä pelkää. Kun rata on valmis. Ilonlaakso ei ole enää entisensä. Asuu siellä Polomossi tai ei. No sen kun kerrot Corneliukselle ja Pompadourille oman näkemyksesi. En minä voi. Miksi? Babar on kuningas. Ja halusi tai ei. Hänen on hoidettava työnsä. Elikkä siis varmistettava, että Elefantti Express kulkee. Arthur! Mitä te teette? Sevir pomppasi Petiin ja pelästytti minut hengiltä. Ai minä vai sinut? Ja minä pelästyin sitä huutoa niin, että putosin oksalta. Se oli Polomossi. Höpsistä. Ei mitään Polomossia ole olemassakaan. Teillä vain mielikuvitus laukkaa. Mutta me kaikki kuulimme sen. Saanen siis korjata. Meillä kaikilla vain mielikuvitus laukkaa. Hyvää yötä. Se siitä. Mennään takaisin nukkumaan. Aamulla on noustava töihin. Kas huomenta. Mitähän hyvää me tänään mahdamme saada aamiaiseksi? Polomossimusseako? Ette yhtään mitään. Koko muonavarasto on yöllä hävinnyt kuin tuhka tuuleen. Onkohan se voinut olla hiiri? Kovin on isojalkainen. Polomossin jalanjälki. Sehän yltää puuhunkin. Toivottavasti tämä mikä liekkin on sentään ystävällinen. Nälkäinen se ainakin on. Mitäs tehdään? Tähän on varmasti ihan järkeenkäypä selitys. Nyt on keksittävä jostain syötävää. Luonnonantimet oli todella loistoidea. Joo, mutta entäs jos joku muukin etsii tältä syömistä? Nyt kyllä käännetään juna takaisin. Niin, jos rataa ei rakenneta, Ilonlaaksokin jää ihan ennalleen. Emme voi missään tapauksessa keskeyttää töitä. Vaikka rata pilaakin meidän kauniin laaksomme, muistoja se ei voi meiltä viedä. Sinä olet oikeassa. Muistatko, kun oltiin viidakkopiilosta? Takuulla muistan.
Sinä jäät. Kyllä minä sinut löydän. Arthur! Oletko nähnyt Babaria? En. Entä sinä, Sefiria?